Ciao, meikäläinen sijat, tervetuloa uuden videon pariin. Pelaillaan siis tosiaan vähän Hunger Gamesia Mobileksa mapissa, Kiko Sands Kitillä, Knight, ja pelataan Mauskamin kanssa ja tällä. Jos jotain kiinnostaa mun DPI, niin se on tonni 600 ja Sensi jotain 60-70 välillä. Mä en nyt jaksa mennä katsoa sitä. Näette nyt miten pelaa ja mitä näppäimiä mä käytän ja tällä. Hei, kamala, niin toinen peli putkeen joku mua targetetaan. Älkää jaksako. Miksi mun hiiri lagaa? On se oikeassa slotissakin. Mulla on välillä silleen, että jos mä laitan sen tuohon eteen sen hiiren kiinni, se lagaa se DPI. Saattaa olla, kun mä menin tuolta tehtävienhallinnasta muuttaa prioriteetteja, niin saattaa olla sen takia. Koetaan diilaa asian kanssa nytten loppupeli. Koska mä en pysty sitä muuttamaan nyt. Ihan sama. Mun hiiren DPI lagaa nyt, joten deal with it. Ja tällä. Tuleeko tuolta jätki? Mä en jäänkaan mun tietäkseni. Voisin nyt vähän nostaa mun render distance tosalla. Et sä tykkään susta vieläkin. Kiitos. Kiitoksia oikeasti. Se mun niinku ilmoitusvideo kautta totuusvideo, missä mä kerroin vähän, että niinku mitä mä oon aikamassa tekemään, niin se sai niinku 105 tykkäystä 24 tunnin sisällä. Muistaakseni. No mutta ainakin 100 24 tunnin sisällä allekin. Joten joo. Mä oikeasti luulen, että et osaa olla aktiivisia. Joten mulla ei oikeastaan nykyään enää, tai nytte, mulla on niinku ei haittaa, jos ei tuu likejä. Koska niinku mä tiedän kuitenkin, että teitä on siellä katsomassa. Eikä kaikki on niinku lähtenyt. Oh my god, mulla tulee vedet sille, mihin puhuun tässä. Mut joo, mä voin kertoa nyt vähän. Mulla on ykkösessä miekka, kakkosessa esimerkiksi laava, kolmosessa rodi, nelosessa bovi, vitosessa mulla on yleensä vesi, kun mä pelaan puiliduohoseita, kutosessa goblet, seiskassa, mikä mulla on nyt auki tässä, on golden headit, kasissa on pihvit ja ysissä on nämä blokit. Ja mun hotkit menee silleen, että vitosen asti mulla on nämä numerot. Ja sitten mulla on R4, eikö vitonen, eikö kutonen, lol, osaan sille, että F7, C8, ja tämä sivubuttoni täällä on 9. Toi niinku lähempi näyttöä oleva sivubuttoni. Joo, mulla on vähän erikoinen tää tapa pelata. Ei pysty enchantari. Joo, sori kun kysyn, mut mikä sun nimi on? Nakki. Eva. Osa tietää, osa ei tiedä, mut mä en ole sitä enempää kertomaan. Tällä. Mä en nyt vastaa tuohon MSG:hen, koska mä kuvaan. Et sä tapakko muut, haluun katsoa se peli. Tuun. Mä en osaa käyttää 10 sormijärjestelmää kuin vasemmalla kädellä. Eli käytännössä mä käytän 5 sormijärjestelmää. Mä toivon, että niinku, vaikka toi tulee tahon, että se ei yksi tapa mua ja kaksi mun DPI, kun sen niin pahasti, että mä näytän sille, että mä en osaa pelata ja mä nostan nyt. Mulla on tällaiset kivat pörrösukat kautta villasukat. Nää on semmoista vähän erikoiset. Niin sit nää liukuu mun jalasta äsken, niin sit mä nostin ne. Onks tää se? Shadowshin. Ei ole! Et ole se! Moikka! Ajattelin, että sä oisit jotain. Chat on mitä! Sä et oo mitä? Oikein sieltä tulee joku. Mä toivon, että ei targettaa mun nyt forever. Mä sielläkin jätkä. Kahto kukku. Sieltä tulee selkeäkin jätkä. Mä menen sitten ottaa ton suplin. Aika moni varmaan näytteli sitä. En tiimas sun kanssa nyt yhtä. Rodi tohon ja kengät jalkaa ja menoks. Joo.
Tuolla oli ihan pirun legendaariset kamat kyllä. Jäät aina muistoihimme. Elävänä legendana. Okei, okay, what? Noobi. Joo, mä tiedän, mä kusin ton fightin aika vahasti, kun mun hiiren DP alkoi lagaa, mut... Kuten näitte varmaan, Edge on oikeasti liian Edge. Mun DP lagaa... Koska... tää jätkä sanoo näin mulle, mut se kuole. No ei, no hate. Mutta tota... Deal with it. Sä kuolet mulle. Älä oo suolta. Lol. Ets. Ei vaan. Tota noin. Missä on porukkaa? Tossa. Se on muuten yllättävän lähellä. Mä annan ton olla. Koska sille ei mitään tavaraa, mitä mä tarvin, mutta tällä on. Tää legendaarisin on muuten hirveen suolainen. Ja MC-kitsi muutenkin lagaa koko ajan. Esim. Se Rodi ja sit niinku se ei ota kaikkia hittejä. En tiedä miksi mä spämmin tätä mun kontrollia, mutta... Oh my god, oh my god. Mensi kustat tälle. Mut GF. Oh my god. Mitä tää selittää? 7 plus 9, paljon se on? 18. Fituut. Ei ku 16. Onko se muuten 16? Joo. Mut niinku oikeesti. Jos tää on oikeesti 16. Jos on nobo, se Edge on nobompi. Totta. Mut. Mut. Suolainen. No reason. Se on kiva, kun ihmiset yrittää rauhoitella tätä jätkää ja sitten yrittää vaan vittuilla musta koko ajan. Kun en oo tehnyt käytännössä mitään muuta kuin tappanut sen tässä tilanteessa. Ja se on mulle hirveen suolainen siitä. Kai. Tai sit, no okei. Okay. Tälleen, mut niinku... Toi ei käyttäydy todellakaan kuin 16-vuotias, jos toi edes olis. Tai no ei, niinku mä en sano, että se ei olis tai mitään muuta vastaavaa, mut niinku hirveen epäasiallisesti käyttäytyy. Just tästä mä puhuin siitä mun yhdessä videossa. Siinä tota, että niinku totuus musta, niin mä olin just tollanen. Just tollanen. Ja sen niinku, sin vaan saatte itte. Vois. Siis niinku vaikka sä pelaat jotain palikkapeliä, niin kyllä sul pitää jotkut käytöstavat edes siinä pelissä olla. Ja sit oot vihainen mulle, kun sä hävit mulle palikkapelissä. Koodeille mennä. No, tietääpä hän kenet reportti. Ei vaan. En mä reporttaillekaan. On. Oh god. Hiiri, mitä sä teet? Hiiri, mitä sä teet? Ah, mä asuin siihen kaksi kertaa. Nice. Oh god, mun hiiren DPI. Mä kyllä voin voittaa tän vielä, mut... Rip minetube. Lol. Ehkä just tollasta henkilöiden takia. Ei vaan. Toikin vois oikeesti chillaa. Ihan oikeesti. Otas vähän chillimmin jätkä. Miks tää haluu tappaa mut? En mä tehny sulle mitään. En mä ees lyönyt sua kertaako. Kiitos Edge, kun tapoit mut, haluun kattoo sun peli. Okei, just! Mä nyt tajusin, että niinku ihan 100% varmasti, että tää jätkä vihaa mua. Tää niinku vihaa mua. Sille ei mitään syytä, mut jostain syystä se niin tekee. Okei, jos sille ei mitään syytä, niin miksi sillä olisi joku syy, miksi tekee näin.
Et oot paras masterkiä taakse. Ty. Voitko et please kertoa sun videoiden loppumusan nimien? Jos te haluatte sen niinku intron nimen, niin sit mä voin sanoa, se on tää Jonas Die Young. Ja se on yksi mun lempparibiisi. Mut nyt mä en vastaa MSG, koska tilanne. Missäköhän tää yks jatkaa? Jos mulle ei lagais, niin tää ois niin helppo peli ehkäkin. Oot. Okei, nyt mä en vitsi kirjoittaa. Mä olin silleen, että oot niinku kiusaamassa jotain vähän nuorempias. Niin sanotusti, jos se nyt on 16. Jos sanon, että tappakaa et sä pp. Ja oot. Taas muille. Jolo. Oh my god. Lol, mun piti vähän taktikoida tossa. DPI log. Odotin vaan saalittavaa kliinasit. Odotit vaan. Lol, lol. Mä epäilen, että mä sain enemmän kuin 6 tappoa. Mä sain 7 tappoa. No tää oli tosi hyvä peli. Kiitos kun katsoitte. Painakaa peukkua, jos tykkäsitte. Mulla ei oikeastaan ollut muuta. Se olisi ciao.